Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään porsaan sisäfilettä ja vuohenjuusto sienikastiketta. Ja tällä tavalla perjantaina kiva antaa tällaisia kokolihan vinkkejä. Tämä possun sisäfilon raaka-aine, jota käytetään mun mielestä ihan liian vähän. Tämä erittäin murea, hyvä. Olette vaan huolellisia siitä, että ei kypsennetä liian pitkään. Silloin sitten helposti tulee sitten vähän kuiva, koska rasvaa tässä on erittäin vähän. Nyt kun filettä käsitellään, niin tästä oikeastaan ei tarvitse mitään muuta ottaa pois kuin tässä päällä oleva ohut kalvo. Kaikki muu rasva täällä, mikä on tässä pinnassa, niin se saa sinne jäädä, koska se vaan mehevöittää sitten tätä lihaa. Kalva kun poistetaan, niin laitetaan veitsen kärki tuosta kalvon ja lihaksen väliin. Ja tämän jälkeen sitten pikkuhiljaa pidetään kalvosta kiinni ja vedetään tuosta noin nätisti. Ja saadaan kalvo irrotettua, mutta niin ettei mene liha haaskuu kuitenkaan. Noin, tämä riittää nyt hyvin. Nyt maustetaan file suolella ja pippurilla ja laitetaan tuohon uunivuokkaan kypsymään. Nyt laitetaan sitten vielä paistomittari tänne filen keskiosaan. Porsan filehän pitää ehdottomasti aina olla kypsä. Ja nyt kypsennätte uunissa sen. Niin, että sisälämpötila on sanotaan yli 65, se riittää. Ja voitte käyttää kovia lämpöjä tai mietoja lämpöjä. Jos käytätte mietoa lämpöä, se kestää vähän pidempään, mutta muun muassa lihasta tulee vielä mehukkaampi. Molemmat tavat on oikein hyviä. Sillä aikaa, kun liha kypsyy tuolla uunissa, niin tehdään kastike. Sieltä ruokalusikka voidaan tuonne kasarin pohjalle. Ja tässä on oikein tämmöinen klassinen pannusoosi nyt kyseessä. Sitten pieneksi pilkotut sipulit. Sienet, sitten kartajoukkoon kerma. Kuivattu timjami. Ja sitten vuohenjuusto. Laitan kastiketta vielä tuohon lihalle ja nyt nähdään, miten niin kuin hyvä kypsyinen liha oli siellä 200 asteessa, mutta annettiin rauhassa sen vetäytyä, niin silloin se tulee oikein herkullista ja hyvää. Nyt sitten jälkiruoksi vielä on tämmöinen Kanadan vaahterasiirapilla maustettu jäätelö. Sopii tuommoisen possulihan jälkeen sitten mukavasti. Huomenna sitten taas joudutaan olemaan siinä tilanteessa, että olette netin varassa. Muistakaa käydä kurkkaas ohjelman kotisivulla hyviä reseptejä ja me nähdään maanantaina. Oikein hyvää viikonloppua, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.